hirttään käämi kiinni, nimittäin mä justiin varttisten saan tuossa kaupungin arpajaisten oman pikavoiton. Elikkä parkkisako. 170 markkaa, mistä mä tämänkin nyt pierän? Kui perkuule! No ei Mari, mä kerron miten tää homma meni. Mulla oli vähän niinku pakko lähteä kaupunkiin katon pelipuolelle ottaa uusia kalsareita, kun rupee ne vanhat seisoo nittästään siinä sänkön vieressä. No, enää mitään, mä kurvaan tohon parkkipaikalle näin, niin eihän mulla mitään kolikoita. Pelkkä pankkikortti. Mä lähden kato, kun rykkare painaa tuosta pankkiautomaatille, joka on sattuu olen 300 metrin päässä. Siellä on joku nysveri, maksaa koko vuoden laskut, noin menee markkisia. Eikä muuta kuin takaisin kioskilta kolikota vaihtaa. Täällä on viininpunainen paholainen, eli lappuissa jo valmiina kirjoittamassa lappu. Me vartin selitän siinä, niin no sitten myönnetään, että no hyvä on rahaa vaihtamassa. No, sitten mä lähden hakemaan lippuautomaattia, joka sekin sattuu olen 300 metrin päässä. Mä tuun tänne, niin täällä on joku juoppo tunkee pullon korkea toinen. Mulla menee siinä 5 minuuttia ja ei muuta kuin takaisin. Siellä on uusi lappu, niin sä tuo mun auton kimpussa. Voi perkele, kai se on kiikareella vaklannut tuolta jostain perkele puskasta. 170 markkaa, mahtaja auto jää tähän vaikka viikoksi. Se mun auto on sen kalliimpi kuin tää helvetin lippu. Mä huvita yhtään mikään, vieläkö jollain nosturilla helvettiin koko verran.